kysyn nyt näin, että, tota, että kun sä oot, Joni, ollut niin kuin aika monessa jutussa ja pitkään tehnyt näitä juttuja, niin tota, miltä tää tuntuu tässä vaiheessa? Mitä meillä on mun mielestä lähtenyt käyntiin? Ha! Erehellisesti, tota, niin, niin kuin, kun on aina tehty tekstilähtöisesti, niin, niin tosi mielenkiintoista nähdä, miten teosta tehdään tällä tavalla. Joo. Tai tuolla sun tavalla, että kun ei ole mitenkään ominaista. Mutta hirveän jotenkin pelottu on tehokkaasti. Niin, niin. On joo, kyllä, kyllä. Mutta niin, että yleensä se oma tontti, joka selkeä, kun avaa plarin ja katsoo mikä rooli, niin sä ymmärrät saman tien, mikä sun niin kuin, tehtävä esityksessä on. Niin, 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 kyllä, kyllä. Mutta tota, niin, nyt se tontti on vielä ihan auki ja saa olla auki, mutta sitä niin kuin vaan ihmettelee vähän, että okei, minnekään tämä matka vie. Niin. Mutta se ei, tota, sä et ahdistu siitä? Eh. Joo. En. Koska sehän on mahdollista tavallaan itse luoda periaatteessa käsikirjoittaa. Käsikirjoitus on laillaan syntyy nyt niin kuin, no kyllä tähän joku kartta tulee varmaan tuossa joululoman aikana. Mä uskoisin ensi viikon jälkeen. Alkaa niin kuin nämä palat alkaa jotenkin mennä kohalleen. Mutta sulle siis yleensä sä lähdet, niin kuin, sä lähdet näyttelemiseen niin kuin tekstin kautta. Niinkö? Mutta sä et ole niin ikinä lähtenyt tällä niin kuin, tämähän on ihan perustalla sitä, mitä mä sanon, tanssiteatteri tai fyysioteatteri. Tässä ei paljon, mitä nyt laulussa on niin kuin tekstiä, niin tota, se ei tunnu susta huonolta tai siis semmoista. Ei. Joo. Mielenkiintoista. Joo. Tota, niin, niin, se, ja niin kuin käsikirjoitus, niin sehän, tai jotenkin mitä mä kuvittelen ton, niin kuin, mitä mä olen tekemässä, niin sitten jossain vaiheessahan tota, esiintyjä luo sen jonkunnäköisen kaare itselleen joka tapauksessa. Niin kuin, mitä tietenkin sä korjailet, jos mä teen väärää suuntaan, mutta, niin, mutta niin kuin, että, niin. Että näin mä jotenkin se. Tai sitten tästä, tämmöisissä on mahdollisuus tuoda se, tehdä semmoinenkin, että tota, tästä on niin kuin, muistan, mä olin kerran tuon Christian Smetsin kanssa jutusta, se lähti jo siitä, että sanoi, että älkää yrittäkö rakentaa edes tästä mitään kaarta itselleen. Ja, niin, niin. Ja senhän on vähän tällaisia. Nyt mä alan itse niin löytää, niin kuin, mä en tiedä, mulla on jopa pelko, että tähän tulee jonkinlainen kaari teille. Mutta siis semmoinen, että enemmän mä toivoisin, että taas niin kuin, ton ison otsikon Piafin alla, että se olisi niin kuin semmoisia impressioita, eli pieniä hetkiä, mitkä lunastuu sitten jotenkin lopussa. Mutta kyllä siellä jonkinlainen niin kuin dramaturgia totta kai tulee. Niin, ehkä mä ajattelen semmoista niin kuin konkreettista kaarta, että sitten täällä käy tämmöisiä, vaan mä niin kuin puhun semmoista niin kuin enemmänkin, niin kuin, no mikä me tehtiin, oli siinä tiloikata avaruuksia, niin mulla on niin kuin oma ajatus vaan, niin kuin, että mikä tässä on niin kuin mun joku. Siis se, mikä tehtiin aamulla? Ei, kun siis tota, aikaisemmin teos paremmin kanssa, niin tota, mikä, että joku tunne, mikä mulla on tässä kohtaa, mulla on tämmöinen fiilis täällä. Että on niitä kaaria, et en tarkoita ehkä semmoista, niin kun, semmoista niin kun, jos puhutaan jostakin hahmon kuljettamisesta. Joo, kyllä, kyllä. Sitä en tarkoita. Mutta varmaan tarkoitat jotain dramaturgiaa, että joku tilanne lähtee jostakin ja se päätyy johonkin. Kyllä. Se on niin kuin vähän sellainen ratkaisukeskeisyys. Niin kuin tänään aamulla me tehtiin se, tämä, mikä lähti siitä, että tämä yksi hetki, kun on onnellinen ja kokonainen. Niin siinähän oli selkeä kulutus, joka lähti jostain käpertyneestä asiasta. Kyllä. Ja tota, niin siinä ei tarvinnut tehdä yhtään sanoja. Me kaikki, jotka katsottiin, me ymmärrettiin se viesti. Ja sullahan oli siinä kauhean vahva oma mielikuva, joka tuli hirveän hienosti siinä läpi. Että ihminen, joka näkee sen ulkopäin ei välttämättä tiedä sun tilanteesta. Mutta se saattaa liikuttua siitä, että se näkee, että sä menet jotain kohti ja sä löydät jonkun ratkaisun johonkin asiaan. Ja se oli musta hienon näköistä, että tavallaan että sä annat kauhean fyysinen näyttelijä mun mielestä. Et sä ajattelin, että mä ajattelin jotenkin tässä, että tässä on niin kuin jotenkin semmoinen tunne, että mä ajattelin, että tämä voisi olla vähän samanlaista kuin, miten mä sanon, kameranäytteleminen tai joku, että ollaan niin kuin siinä hetkessä kauhean niin kuin läsnä. Ja tota, että on niin kuin yhdessä kohtaa ihmisellä kauheasti ajatuksia, jolle mä voin antaa suunnan sillä, että mä keskustelen sen kanssa, kun tulee niin kuin jatkossa, että kun tulee näitä kohtauksia, että mitä me ajatellaan siellä ja näin. No niin, Ari. Kuka on Piaf? Kuka on Piaf? Piaf on Edith Piaf, se löytyy Wikipediasta. Se on syntynyt ja
ja syntynyt ja kuollut ja tota, niin se on mun mielestä mahtava taiteilija ollut ja se on ollut, mä näen sen semmoisena, että se on, mä toi on vähän niin kuin kinkkinen kysymys, mutta tota, no, pikkusen tota, niin tarkentaa. Kuka se on, kuka tässä Piaf on vai? Kuka Piaf on sulle? Kuka Piaf on mulle? No, Piaf on, no toi oli hyvä, toi oli tarkoitus. Piaf on mulle tota, semmonen niin kuin, mikä on jotenkin synnyttänyt musta jonkun tällaisen niin kuin vastareaktion, niin kuin jotenkin, että kun tuntuu, että kaikki niin kuin, että mä oon vähän torjunut Piafia itsessäni, mutta sitten sen jälkeen mä oon tutustunut Piafin maailmaan, mun mielestä se on tosi suuri ja hieno taiteilija ollut, sen äänessä on kaikki. Ja tota noin niin, siihen kulminoutuu kauhean paljon semmoista niin kuin jonkinnäköistä estetiikkaa, eurooppalaista estetiikkaa. Se on niin kuin Ranskan ääni, siihen liittyy toi jotenkin sota, joku tietty aikakausi ja sitten se ei vanhene niin kuin laillaan koskaan. Musta se on ikuinen.